kiitoksia. Me ollaan harjoitunut tätä 2 päivää. Noi kaverit ei uskonut. Mitä? No ihanaa, kato, hän on päässyt paikalle sitten ja... Vittu, mä just laskeudun katoilta, niin yks avaisi ja... Haluttaa 3. päivä vielä, hä? Minä maksoin lipun, Ali! Oikeesti, tässä paljon mun jekkakahvoihin sattuu tällä hetkellä. Ei pitäisi ikinä kellekään näin läskin mennä tollasiin valjaisiin oikeesti. Jumalauta, 127 kiloa! Noi tyypit ei uskonut, mä sanon niille, mä oon 127 kiloa, ne oli sinne... Jos sä olisit kuitenkin 100. Mä olisin, ei, kun mä oon 127! Ei oo kiva kyllä. Mut Jumalan kautta mikä sisään tuli. Annetaan kaikille, jotka oli tässä mukana, kunnon aplodit. Vitsi! Näin sitä tehdään oikeesti. Tässä on tietenkin... Mua tietenkin järsyttää. Mua järsyttää semmonen juttu, että Suomessa meillä on semmonen juttu, että Suomessa mikään ei onnistu. Kukaan ei tee vittu mitään. Kukaan ei tee mitään. Mä soitin yhden puhelun, ja sit mulla oli vittu 2 lapsikuoroa täällä. 2! Toki mun piti ensin valmistaa, että mitä pedofiile ei ole paikalla sit sen jälkeen. Ettei tiimissä ole ketään sellaista. 2 lapsikuoroa. Ja sitten me tullaan tänne, katsotaan tätä juttua mun ohjaajan kanssa. Ja sit se on silleen, että jos mä saalin laskeutuisit katosta. Mä sanoin, jos mä en laskeutuisi. Sitten tää Savoy tekniikka oli silleen, että jos me tehtäis se, Ali, se olisi hienon näköinen. Mä olin silleen, että joo, ehkä teille. Ei se ole mulle kovinkaan hieno. Laskeudun tuoli oman kautta. Näyttää siltä, että nämä lapset oikeasti, ne on koko päivän pelännyt. Kukaan ne, niitä piti seistä tuolla mun alla. Ei ne uskaltanut seistä siellä. Niitä piti oikeasti seistä tässä, mihin mä laskeun. Noisi, ei. Setä kaatuu vielä päälle, ei me haluta. Setä kaatuu päälle. Tuo on hieno ilta. Kiva, kun ootte tullut oikeesti. Tää on mulle tosi tärkeä. Antakaa itselle kunnon aplodit oikeesti. Mahtavaa, kun ootte tullut. Ihanaa. On tulee hyvä ilta. Niin mykistävä, teitä on niin paljon täällä. En olisi ikinä uskonut oikeesti. En olisi siis rehellisesti, en olisi uskonut, että teitä olisi näin paljon. En mä oon tottunut tällaisiin ihmismääriin. Mä oon tottunut tietenkin semmosiin pieniin hikisiin räkälöihin. Ja sit siellä on aina tietysti yksi tyyppi, joka on siellä, 3 päivää olisi pitänyt harjoitella, saatana. Siinä mielessä ei ole mitään hätää. Räkälä seuraa perässä, vaikka olisi kuinka. Ihana, ei, älä suutu mulle. Vitsi, miten siistiä. Tämä on kyllä kiva. Ja Heikki ja Aatukin pääsi mukaan. Mä rakastan niitä tyyppejä oikeesti. Ne on niin makeita tyyppejä. Heikki oli se tyyppi, joka ekana esiintyi teille, sillä oli ne rillit. Mä tykkään sen kanssa hengailla, koska erityisesti jos me ollaan yöllä jossain ja sit poliisit pysäyttää, niin on hyvä, että Heikki on mukana. Tietenkin, koska se näyttää semmoset tyypit, joka on voinut adoptoida mut. Se vaan huutaa sieltä takaisin, että herra konstaapeli, hän on 16! On! Mut samaan aikaan Aatu on just se tyyppi, jonka takia mä saan turpaan nakkikioskilla. Se on semmonen tyyppi, joka ei taju, mitä tarkoittaa ei-valkoinen heteromies. Se ei tajua sitä oikeesti. Me saat olla yöllä, keskellä yötä, tiedätkö, Joensuussa jossain nakkikioskilla. Aatu on vetänyt hirveet kännit. Se on hirveessä kännissä ja sit se unohtaa sen, että et mä oon mukana. Sit meillä on jotain transkoomikoita mukana. Ja kaikkia niinku erilaisia, jotain suomenruotsalaisiakin joskus otetaan mukaan, jos ne pääsee. Ja niin kuin Aatu ei taju sitä tietysti, kun se on hirvees känni silleen, meidän taakse ilmestyy natseja, se on silleen... Ootiks se natseja vai? Miten te voitte vihaa mun kavereita? Ja me ollaan silleen, please Aatu, please, ne ei huomannu, että me ollaan vähemmistöä. Älä paljasta meitä. Sitten Aatu on silleen, toi on homo! Toi on maahanmuuttaja! Ja toi on muuten vaan transihminen. Onks tää joku ongelma? Se ei tajua sitä. Sala turpaa vielä sen takia. Se edes harrastaa meidän kanssa seksiä, vittu. Kyllä mä ajattelisin turpaa, jos joku antais pesää. Mut ei se, Aatu ei oo se. Se ei oo se. Itse se oli monet heimoisia. Mitä vittu? Tämähän meni erilaiseksi. Mä tykkään hengailla Heikin ja Aatun kanssa, koska mä tarvii alibi joka paikkaan, mihin mä meen. Ihan oikeesti mä tarviin, kun sen jälkeen, kun Arman on alkanut ratkoa rikoksia, niin koko ajan mua on pelottanut oikeesti. Reellisesti sanottuna, mulla olisi pitänyt tietää, että tää päivä tulee sen jälkeen, kun Arman alkoi rikoksia ratkoa rikoksia. Mä tiesin, että joku meistä jää vielä kiinni. Mutta on myönnettävä, että mä en tiennyt, että se, joka jää kiinni, on Jani vitun Toivolla. Miks se Kyrpä teki rikoksia vittu? Miks se teki sen? Se oli meidän kultapoika, sillä oli kaikki vähemmistökortit.
Ihan kaikki. Tummaihonen, homoseksuaali, adoptoitu. Joku läikkä päässä, sekin on vähemmistöjuttu. Aatelkaa, hän oli adoptoinut lapsen, vaikka on itse adoptoitu. Kuinka monta vähemmistökorttia tulee pitää sallia, kyrpä? Vituttaa oikeesti. Ja vielä taksikuittien takia. Kelatkaa. Voiko joku selittää mulle, minkä takia Jani jäi kiinni taksikuittien takia, mutta Jari Aarni on vielä kävelleen vapaana? Mitä vittua? Jani, ei! Mutta ollaan rehellisiä, kun me kaikki tiedetään, mitä siinä on tapahtunut. Se oli Arma, joka teki sen. Se on, me tiedätte, että usko sitä, mutta kaikki maahanmuuttajat, jotka on tässä huoneessa, tietää, Arman on liian hyvä pakolainen ollakseen totta. Se on! Te ette usko mua, mutta sillä on ihopuku päällä oikein. Se on vaan persu siellä Armanin kuoressa. Siellä vaan tulee kohta mulle Jussi Halla-aho ulos silleen. Vitu Arman. Arman on liian hyvä pakolainen. Mä tiedän, että usko sitä. Se on oikeasti jo niin hyvä pakolainen, että se kuvittelee olevansa meidän muiden pakolaisten Teemu Selänne. Come on! Se vaan odottaa sitä, että me nostetaan se paita kattoon ja jäädytään se pelinumero, vittu. Laitetaan sille vaan kultakypärä päähän, pistetään vastaanotkeskus, laulaa sille maamme laulu. Oi maamme Suomi, maahanmuuttomaa! Soi sana kultainen. Ei kill Armania parempaa. Vitu Arman. Armanin takia kaikki on muuttunut. Kaikki. Ja oikeesti ihmiset luulee, että ne voi olla mitä vaan. Mäkin olin Puhoksessa. Mä en tiedä, onko täällä ihmisiä, jotka on Puhoksessa. Mä en pysty menemään sinne enää oikeesti. Itäkeskus, mä en pysty menemään sinne. Mä menin sinne kesällä. Oli ihan helvetin kuumaa. Mä menin sinne, siellä puhuttiin arabiaa. Mä olisin, että vittu, mä lähdettiin pakoon tätä. En mä halua tätä. En mä halua tätä oikeesti. Mä menin ostaa kenkiä. Mä olin silleen, nää haisee kebabille. En osta, vittu. En mä ollut kävelevä Volt-kauppias, vittu, Volt-kuski. En mä pysty siihen. Vittu, Arman on saanut sen aikaisin, että meillä on maahanmuuttajataustaisia vartijoita. Ootko sä nähnyt niitä, veli? Ootko nähnyt? Vittu, ne ottaa sut kiinni sun omalla äidinkielellä. Vittu, mitä pettureit! Vittu, mitä kyrpiä! Ootko sä nähnyt niitä? Jumalauta, mikä kyrpiä oikeesti! Mäkin näin siellä itiksessä, yksi tyyppi oli siellä, lähi veli, älä juoksee! Mä olin sille, ei! En mä voi luottaa tohon tyyppiin! Miten niin voi lähiveli, älä juokse? Mä vannon, mä otan sut kiinni sun hommasta hyväksi, vittu, oikeesti. Mä oon kauta oikeesti. Meillä on mennyt kaikki. Pitää olla varovainen, koska meitä ei kovinkaan montaa enää oo. Ei oo ollut alun perinkään, eikä oo kovinkaan montaa tällä hetkellä. Okei, meillä on niinku tietenkin musta barbari, seksikäs suklaa, fatsani, sininen. Mitä näitä nyt on? Ja hyviä tyyppejä. Helvetin hyviä tyyppejä. Mut miksei ne voi käyttää niitten omiin nimiin? Aattele oikein, seksikään suklaan etunimi on Lujeje. Siinä on 2 kertaa je. Voiko olla positiivisempaa nimeä? Ei! Vittu, ne kuulostaa konvehtirasioilta, saatana. Kuulostaa just semmosia tyypejä, mikä tiedät, se kaalimato.com saattaa myydä jollain, joka tulee radio sitten. Jaajo ja Anni hiihityksen välissä on kaalimato.com, onko sinullakin oma musta barbaari? Ota kylkiäiseksi seksikäs suklaa. Rakas! Tuu maistaa sun mustaa vittu! Onneksi meillä on tietysti niitä mimmejä, jotka pitää meidän puolen. Jumalauta, meillä on makeita mimmejä tietysti. Ruskeat jutut, koko Hubara, Marina Abdulka. Vittu, miten hienoja tyyppejä. Koska meistä jätkistä ei siihen ole. Ollaan rehellisiä. Meistä ei oo siihen. Kattokaa nyt muakin. Mäkin vauhkoon jostain armeen. Se ei olisi tehnyt mitään pahaa kellekään. Mua vaan vituttaa sen naama, koska se voi paremmin kuin minä. Tarvitaan oikeesti. Tarvitaan uusia keulakuvia. Ja uusia hahmoja, johtohahmoja, erinäköisiä ihmisiä. Aikoinaan, kun mäkin olen 90-luvulla tullut Suomeen, ei meitä kovinkaan montaa ollut. Ei ollut ylipäätään kovinkaan montaa mun näköistä. Muistatteko? Meillä oli yksi Tino Singh. Muistatteko? Jumalan kautta se ura loppu nopeasti oikeesti. Kela, miten sitten, muistatko Tino Singh? Muistatko? Minä muistan sen. Jumalan kautta se oli hieno myös. Kela, miten vaikea duuni silloin oli. Tino Singh. Se oli tummin ihminen ikinä suomalaisessa telkkarissa. Oli. Mulla oli semmonen Pepsodentin värikartta. Mä vertasin kaikkiin muihin. Mä olisin, että on se aika tumma kyllä. Se oli ihan sairaan tumma oikeesti. Sit se piti olla koko ajan passi mukana. Mitä vittua? Passi koko ajan. Ajattelin oikeesti, kun pitäis koko ajan passi mukana. Silleen, hei passi ja hammasharja. Ajattelin, se ohjelma kuvattiin laivalla.
Kuinka monta stereotypiaa te haluatte yhteen lauseeseen? Moikka, mun nimi on Tilosi. Mikä on sun ohjelman nimi? Passi ja hammasharja. Miksi? Koska mut heitetään pois ihan millä hetkellä taas. Missä tämä kuvataan? Laivalla? No se on ihan ymmärrettävä. Heitetään se vaan ylilaidan. Fuck me, mutta ajat on muuttunut. Ajat on muuttunut. Mä oon iloinen siitä, että ajat on muuttunut. On, no, siis on hieno. Nykyään näkee erinäköisiä ihmisiä. Nykyään näkee tietenkin, siis kaiken näköisiä tyyppejä. Se aikoinaan, kun mä oon ollut tietenkin 90-luvun, mä olen ainoa se ensimmäinen tyyppi tietenkin. Mä en tiedä, mikä sun nimi on, ystävä hyvä. Äli, mistä päin sä oot? Tehranista. Joo, ei hätää oikeesti. Mä vaan sanon niille, että tapetaan teet kaikki. Oli aika lähellä kyllä. Äli, mitä sä teet? Tällä hetkellä. Niin. Istun ja kuuntelen. Istut ja kuuntelet. Vittu, sä oot integroitunut hyvin. Onneksi vittu olkoon. Mä lautan, miten hyvin on integroitunut. Istun ja kuuntelen sinua. Oliko jotain muuta vielä? Mitä? Oot sä IT-alalla? Oikeesti? Kai sä tiedät, jos sulla on oma pizzeria Facebook-sivu. Se ei vittu ole vielä IT-alalla. Älä vittu yritä kusentaa, bro! Älä yritä kusentaa! Mä haistan sen myönneri tänne asti, vittu. Ihanaa. Ootko oikeesti IT-alalla vai niinku? Oikeesti, mitä sä teet? Mitä se niinku käytännössä tarkoittaa? Softapuolella, oh shit, Sanja, sä et ois intialainen, mitä vittua oikeesti. Katsokaa, tätä mä tarkoitan, muutos. En ois ikinä uskonut, ei myös olla sovittu tästä. En mä tiennyt, että se nimi on Äli, en mä oikeesti tunne häntä. Mä tiedän, me saatetaan näyttää siitä, että me ollaan veljeksi, mutta ei me olla. Siisti. Kauan sä oot asunut Suomessa, bro? 23 vuotta. Okei, se on hyvä. Eli sä oot tullut millä, 97. Mitä sä lähit pakoon? Mitä sä lähit pakoon? Vittu, se on hieno, katsotaan. Ainakin ei usko sen vanhempien tarinaa. Vittu, se on... Onks sun välillä semmonen olo, että säkään et usko sun vanhempien pakolaistarinaa? Sä oot silleen... Mut ei puhuta siitä, kun Arman tulee kuitenkin ratkoon sen, vittu. Tässä nämä alit kertoivat ensimmäisen kerran totuuden. Heidän vanhemmat valehtelivat. Naurakaa ihan rauhassa, täällä yhtäkään persua, älkää huolitko. On kautta. On ollut hyvä vuosi kyllä. 2018, se oli hyvä vuosi. Oli oikeesti. Oli vuosi, jolloin me yritettiin saada muutosta aikaiseksi. Se on vaikeeta kyllä. Se on oikeesti vaikea. Muutos on tosi vaikea. Sen mä, siitä mä oon niin hiffannut vähitellen. Että mitä enemmän me yritetään muuttaa. Ihmiset kaikki haluaa muuttua, mutta kukaan haluaa... Niin kuin kaikki haluaa muutosta, mutta kukaan ei halua muuttua itse. Se on vaikeeta. Miettikää nyt oikeesti. Touko Aalto, sekin paljon loppuu. Niin kuin miksi? Mä tiedän, hän on masentunut, mä en halua dissaa häntä sen masennuksen takia, mutta miksi hän palo loppuun? Se on hyvä kysymys. Mitä hän teki? Mitä hän teki? Koska mä en oikeasti tiedä, mikä on se muutos. Sitä paitsi mä en enää niin voi luottaa siihen, että muutos olisiko... Tiedätkö, miten vaikeat muutos on? Muutos on esimerkiksi... Sitten tietää, että muutos on vaikeaa. Kuinka moni teistä luki siitä, että armeija meinaa sisustaa niiden tuvat uudestaan, niiden makutilat? Kuinka moni teistä luki siitä? Mahtavaa, muutama ihminen. Hyvä. Armeija meinaa siis tehdä niin, että ne meinaa täysin uudestaan sisustaa niiden tuvat. Ja ne haluaa tehdä niistä viihtyisemmät näille sotilaille. Ja sitä kautta sillä tavalla, että sotilaat viihtyis paremmin. Mikä on hieno idea. Mutta siitä tietää, että muutos on vaikeaa, koska kommentointikenttä kokonaan, niin kuin kaikki uutinen, mikä liittyy siihen, oli käytännössä sitä samaa, että jahas, nyt kun ne tuvat sisustetaan uudestaan, niin pajat varmaan rakastuu toisiinsa. Se oli käytännössä se juttu. Kaikki pelkäsi sitä, että nyt siellä pannaan miehiä perseeseen, kun eilistä päivää oikeasti, että niin, että sillanpää jää kakkoseksi, että kun sillä tavalla, että sillä, se oli se perusjuttu siinä. Ja mun on myönnettävä semmonen juttu, että mä en ymmärtänyt sitä. Mä olin, mitä helvettiä ihmisiä vaivaa. Mulla tuli semmoinen olo, että mitä ihan kun nyt sieltä puuttuu semmoinen ohjelma, tietenkö, ihan kun meillä tulisi nyt semmoinen ohjelma kuin armeijan kaunein tupa, tietenkö? Hanna Sumari tulee sieltä, ihana tää teidän tupa täällä. Tää on niin kaunisti, ootko ihan itse sisustan? Tulee alokas Koistinen, joo, vähän vitutti kyllä, mutta me tehtiin tää nyt itse ja pistettiin vähän maaliin seinään ja tolle. Tossa on meidän punainen matto. Me laitettiin se siihen, koska siitä näkee ampumaradalle, se on aika. Se on meille hyvä paikka. Ei mä tiedä, siitä vaivaa oikeesti. Ihan kun luutnantti tulisi antaa vähän erilaisia käskyjä nykyään. Voitko kuvitella sille? Arvokas Koistinen, kyllä herra kapteeni! Kuinka monta kertaa olen sanonut teille, että punainen ei sovi vihreä kanssa?
Mutta muutos on vaikea. Tietysti, mä tiedän siitä, miten vaikea muutos on, koska mä kerron, ekan kerran, kun mä keksin tämän jutun, mä kerroin sen lavalla. Yksi mun koomikkokaveri tuli mun luokse, se oli siellä, että Ali, mitäs jos toi hahmo olisi vähän erilainen? Mä olisin, että mikälainen hahmo? Kuka näistä? Se oli silleen se koistinen hahmo, se alokas. Tee siitä vähän erilainen. Mä olisin, että millainen? Se oli silleen, että kyllä sä tiedät. Mä olisin, että millainen? Se oli silleen, no vähän homohtava. Mä olisin, että en. Sitten se oli silleen, niin miksei? Mä olisin, että koska se olisi homofobinen. Se oli siinä. Ei mulla mitään muuta ollut. Tämä jutun nimi oli Nauroikaa muun kanssa, eikä naurata homoille, vittu. Muutos on vaikeet. Siitä oikeasti tietää. Muutos on ihan sairaan vaikeeta. Ja nyt meidän pitäisi Pohjolan kansana innostua ilmastonmuutoksen niin kuin hidastamisesta. Ilmaston lämpenemisen hidastaminen. Ollaan rehellisiä toisillemme. Ei se tule onnistumaan sen kesän jälkeen, mikä meillä oli. Ollaan rehellisiä toisillemme. Se on täysin mahtavaa. Meillä oli liian hyvä kesä välittääksemme jostain vitun kiinalaisista, jostain saatana muualla maailmaa. Meillä oli liian hyvä kesä. Ollaan rehellisiä toisillemme. Juman kautta oli kuuma kesä. Eikö ollut kuuma? Kerrankin meillä oli kesä Suomessa. Voi mitä, Ali? Tabe sundasti. Me hodainansa nemifäämä. Meillä oli kuuma Juman kautta. Kuinka monen miestä oli liian kuumaa kesällä? Ensinnäkin, kuinka monen miestä? Hienoa! Mä rakastan teitä! Ja eiks ollutkin ärsyttävää, tiettikö ne yhdet, jotka oli siinä, ei saa välittää, että on kuuma! Ei saa välittää, että on kuuma! Näit sen ne Facebook-kirputori-adminit, jotka oli siinä, ei saa välittää, että on kuuma! Minkä takia ei saa välittää? Koska jos välittää, niin sitten kuumus loppuu, Ali! Joo, koska ilmasto toimii sillä tavalla, Sal. Meillä on tuhansia vuosia ollut paskat kesä tuolla. Ollaan niin tykätty niistä, niin sen takia me saatiin vihdoin yksi kesä. Oli niin kuuma kesä, että mun vanhemmat soitti mulle. Mun äiti soitti mulle yksi päivä, se oli silleen, että me muutetaan sun faijakaan takas Iraniin oikein. Mä olin silleen, että miksi siellä on kuumempaa, niin mun äiti oli silleen, että joo, mutta siellä on sen tää ilmastointi, Ali. Mä olin siellä, mä ymmärrän. Oli liian kuuma kesä, mei. Oli niin kuuma kesä, että mulla oli kaveri, joka oli ostanut liput Kreikkaan, mutta se oli kylmempää kuin Suomessa, niin se ei Suomi. Ollaan rehellisiä, ei tässä kauan mene, kun Finnairilla on semmoinen slogan kuin osta sinäkin 10 lippua, mutta älä lennä, niin ensi vuonna meillä on helvetin kuuma kesä. Muuten se on vaikeeta. Harrastit sä, Ali, seksiä helteiden aikana? Harrastit. Oliko heillä seksiä? Oliko sulla oikeesti hyi saatana, vitun likainen? IT-nörtti saanut pillua, saatana. Hyi helvetti. Nyt. Mä en pystynyt siihen. Mun vaimo oli tietenkin ihan viimeisillä raskaana. Mä en pystynyt siihen. Hän oli tietenkin hormonit ihan käynnissä. Hän halusi tätä mies kettukorta. En mä just saanut. Kutsuinko mä äsken itteeni mies kettukorta? Miks mä tein? Älkää naura, mä vihaan kettukorta. Miten paljon itse inhoa ihmisen pitää olla, että täysin tällaisessa tilanteessa tulee vaan tällaisen, että minä olen mies kettukarkki. Mä en pystynyt oikeesti. Aina kun meni himaan, niin vaimo tuli lähelle, mä pidin sitä luudalvaa irti. Mä asian, että pysy tälle paissa laavapillu, saatana! Jolla tuu lähelle! Ainoa tapa, millä saat tätä mies rakkautta, on se, että sulla jalkojen välissä on kylmä kalle, saatana. Muussa tapauksessa et saa tätä ihan uutta. Oli niin kuin, miettikää oikeasti, kuinka moni teistä näki semmoisen vanhuksen, joka olisi valittanut siitä, että miten niiden kesät on ollut kuumemmat. Ei ollut yhtään vanhusta. Näytikö yhtäkään mummolla? Ne kuoli, saatana, kaikki sinne kämpään. Just näin. Kumman kautta. Mummoja kaatu kuin sateessa. Vitsi oli kyllä hieno kesä. Se, mikä oli mahtavaa oikeesti, vai mitä oli? Se, mikä oli siisteitä, oli siis se, että moni teistä ruskettu. Vittu, se oli hienoa nähdä. Juman kautta oli kaunista nähdä, kun te pääsitte vähitellen kokemaan sen ihmisoikeuksien vähittäisen menettämisen. Joka ikisen aurinkoisen päivän jälkeen olitte silleen, oh, fuck. Oli niin hienoa nähdä. Älkää ymmärtäkö väärin, yleensä kesä on Suomessa niin lyhyt, että te ehitte palaa. Ja palannut suomalainen on äkänen suomalainen. Sen mä huomannut. Ei kannata mennä lähelle oikeesti. Jää tuu lähelle, saatana! Se on ihan täysin erilainen. Mä oon kautta, koska mun on vaikea. Mun on pakko myöntää, tietysti, kun saman tien kun mä menen aurinkoon. Mä en tiedä, Äli, minkälainen sulla on. Mutta saman tien kun mä menen aurinkoon, niin mun väri muuttuu. Se on siis yksi päivä, niin se on monta astetta.
siinä Pepsodentin kartalla. Se on monta astetta vasemmalle. Se on yksi tunti, niin se on yksi. Se on niinku tunnissa aina. Ja sitten kun me mennään käymään jossain mun niinku vaimo ja lasten kanssa, ja sitten me mennään jonnekin, tullaan takaisin, ja meillä on niinku sama passi, millä ollaan menty, niin pyydetään tulla takaisin, niin mun vaimo ja lapset pääsee sisään. Koska ne on valkoisia, mikä on ihan hyvä asia. Ne on yllättävän valkoisia, mun on pakko myöntää. Mutta mua ei haittaa se, koska he ovat kauniita. Ja kauniilla ihmisillä tulee olemaan helpompaa. Ja silloin kun me päätettiin tehdä lapsia mun vaimon kanssa, mä sanoin hänelle, että mua ei haittaa, jos lapset ei ole mun. Kunhan he ovat kauniita, pidä huoli siitä. Koska ollaan rehellisiä, täällä ei ole yhtäkään kaunista ihmistä tällä hetkellä paikalla. Koska kauniit ihmiset ei tuu kattoo, kun joku rumilus puhuu omista ongelmista. Niillä on parempaa tekemistä. Mutta me saatetaan tietenkin mennä käymään jossain ulkomailla. Ja sit kun tullaan takas, niin se tarkastaa silleen. Onko tää niinku sinä vai? Joo. Mutta tää on niin paljon tummempi. Sitten mä katon sitä, mä oon että täytyy, että sä pääsit äsken mun vaimon sisään. Sä vittu punainen, saatana! Se ei edes oo ihmisen väri. Sä päästit äsken ravun mun vaimon papereen sisään. Sä päästit rapun perheen mun vittu sisään mun vaimon papereilla. Se on elämä on tietenkin. Muutos on vaikeeta. Se on hienoa tietenkin, mitä paljon ihmistä on silleen, vuosi eli 2018, voitko kuvitella? Joo, voin. Vuosi on vasta 2018. Miettikää oikeasti, mikä viikko tämäkin on ollut. Meillä on tuhkarokko Pohjois-Pohjanmaalla. Vittu tuhkarokko, vuonna 2018. Mä tiedän, tämä tulee teille yllätyksenä, jotta ette kuulu vähemmistöön. Te olette vaan silleen, että ihanaa, katsokaa miten maailma on mennyt eteenpäin. Me ollaan silleen, että jee, vielä yksi vuosi, niin sitten mennään vielä eteenpäin. Pohjois-Pohjanmaalla ihmiset ei, ajatelkaa, ne ei vaan rokottanut lapsia. Ne oli silleen, että Jumala hoitaa. Ja kyllähän Jumala hoitaa. Kyllähän se yleensä tappamalla, mutta Nyt teki yksi pohjois-pohjanmaalainen tyyppi soitti mulle, se oli silleen, että voiko me tuoda mun lapset sinne sun keikalle. Mä olin se, että joo, missä kunnossa ne on, jos ne pystyy sanoa mun nimen. Ja sit se oli se, että kyllä ne pystyy sanoa mun nimen, tietäis mitä ne sanoi se? Ne oli siellä, koska ne kuolee kaikki siellä, saati. Ja ne oli vielä kaiken lisäksi suomenruotsalaisia, mitä vittua? Ajatelkaa, että suomenruotsalaisilla on osa vähemmistöä, jotka on siellä, että vittu, ne ei kyllä kuulu meihin, sori. Tässä on Björn Varus, häntä me haluamme edustaa, mutta nämä, ne kuuluvat sinne. Man kauta, vuosi on vasta 2018. On ollut mielenkiintoinen vuosi oikeasti monille vähemmistöille. On ollut mielenkiintoinen vuosi. Ei tästä kauan mennyt, kun oli semmoinen kuin työnimikampanja, vitsi se oli hieno. Jari, yhtenä aamuna mä heräsin, Jari Sarasvuo oli muuttanut nimensä romaninimeksi. Ja hän ihmetteli, että hän ei ole saanut töitä. Ja mä olisin, että vau, wow. Et sä vittu tiennyt. Mitä vittu kyrpi meillä on tässä maailmassa oikeesti. Sarasvuo voi silleen, tämä on väärin. No mitä sä luulet, me ollaan sanottu koko tää aika. No mä luulin, että se ei koske ihan kaikkia romaneja. Mä en ole edes romani, mutta silti mä en saanut työpaikkaa, katoali. Vittu, mua vitutti sen naama oikein. Se Tuomas Eembuske tietenkin. Saaks kukaan teistä Tuomas Eembuskesta mitään selvää? Onko se kala vai kyrpä? Kumpi se on? Mä en saa enää selvää. Kiitoksia erittäin paljon. Se on hyvä. Työnimi, Jari Sarasvuo. Muutos. Muutos on vaikeet. 2017 oli hieno vuosi. 2018 oli ehkä vielä parempi. 2017, itse asiassa en tiedä, mun mielestä 2017 niin monissa mielessä oli parempi, koska silloin me saatiin vihdoin tasa-arvoinen avioliittolaki voimaan. Vitsi, se oli hieno vuosi. Kiitos. Se oli. Ja jotain kertoo meidän yhteiskunnasta se, että tällaisissa asioissa me odotamme. Siitähän äänestettiin ekan kerran 2015 helmikuussa muistaakseni, ja odotettiin 2 vuotta ennen kuin se tuli voimaan. Se tuli maaliskuussa voimaan se laki. 2 vuotta odotettiin. Ihan vaan siltä varalta, että jos homot ei halua mennä naimisiin enää. Tietenkin, jos ne vaikka päättää sen 2 vuoden aikana silleen, en mä halukaan.
Tämä on tosi typerää tämä parisuhde. Ja se, mikä tekee meidän yhteiskunnassa mielenkiintoisen, on se, että samana vuonna meni myöskin toinen laki läpi. Nimittäin uusi alkoholilaki. Siitä äänestettiin ekan kerran joulukuun 15. päivä. Ja se tuli voimaan jo 10 päivää myöhemmin, saatana! Tajutteks te? Että jos teillä ei ole Suomessa ihmisoikeuksia, niin vetäkää kännit, teillä on nelosolutta kaupassa. Se on hyvä, yksi ihminen taputtaa loput on silleen, se alkoholilaki oli hyvä, Ali. Se oli. Ja ollaan rehellisiä, me tiedetään kuka sen aloitti. Teuvo on ollut siinä takana. Sen takia Teuvosta on tietenkin, musta väitellä on tullut semmoinen olo, tietenkin. Mä tiedän sen, että Päivi on ollut vastustamassa. Päivi Räsän on ollut vastustamassa sitä niin kuin tasa-arvoista avioliittolakia. Ja varmasti Teuvo myöskin. Mutta Teuvo on ollut varmasti puoltamassa sitä alkoholilakia. Mä oon ihan varma siitä. Koska Teuvolla on tietenkin, me tarvitaan Ali, tietysti Teuvo meidän puolelle. Me tarvitaan Teuvon kaltainen tyyppi, jolla on niin kuin meidän arvot. Mä en tiedä, minkälaista arvot sulla on, mutta siis mä nyt oletan, että koska me ollaan niin kuin täällä, meillä on samanlaiset arvot. En mä usko, että sä menet tonne ulos ja sä oot silleen, minä olen Soldiers of Odin. Tässä on minun vaimo, Elovena Tutto. Me tarvitaan Teuvoa. Tai Teuvon kaltaisia tyyppejä. Meillä on kaikille oma Teuvo olemassa lähipiirissä, ollaan rehellisiä. Se on se tyyppi, joka muuttaa alkoholimolekyylit karismaksi. Se on se tyyppi, joka saa pitää työpaikkansa, vaikka se on koko ajan kännissä. Se menee koko ajan eteenpäin. Jotkut teistä on just sellaisia ihmisiä täällä huoneessa, silleen, mä oon just se tyyppi. Teuvo on just se. Mä en millään tavalla hyväksy hänen arvojaan. En millään tavalla. Mutta se saa asioita aikaiseksi. Miettikää nyt tällaista. Hänen ei pitäisi olla kansanedustaja. Siitä me voidaan varmaan kaikki olla samaa mieltä. Siis jopa persut on sitä mieltä, että silleen, joo, fuck! Taas on silleen, niin. On silleen, että please Teuvo, please. Siirry sä tonne Pohjois-Pohjanmaahan vähäksi aikaa. Ihan vaan vähäksi aikaa. Sitten se yrittää, niin kuin, se ahdistelee naisia. Hyi saatana. Ja hän on yrittänyt lyödä Päivi Räsästä. Mikä on vitun siistiä, tajutteks te? Tajutteks te, että joku on yrittänyt lyödä Päivi vitun Räsästä ja se on ollut Teuvo? Hei, käsi ylös, ketkä haluu lyödä joskus Päivi? Käsi ylös. Ajattelin oikeesti, Teuvo teki sen jo. Se vaan meni kännis yksi päivä töihin, se oli siihen, harotu tänne näin! Oisi osunut ja sen olisi ollut kännissä. Seuraavalla kerralla sitten, ehkä. Me tarvitaan Teuvon kaltaisia tyyppejä meidän puolelle. Koska tää tulee olemaan muuten tosi vaikeet. Muutos on niin, se on niin hidasta ja se on niin kivuliasta. Ja mä tiedän, moni teistä miettii siitä, että Ali, mikä se on se muutos, mistä sä puhut? Ihan vaan se muutos, me voitais niinku vihdoin kaikki olla tietenkin saman lähdöruudussa, tiedätkö? Se, että jos sulla on niinku vähän ylipainoa, tai se, että sulla on niinku, sä oot erinäköinen tai erivärinen, tai se, että sulla on jonkinnäköinen vamma, sä et pysty tekemään jotain, että me oltais kaikki tietenkin samassa lähtöruudussa. Vittu, miten vaikeet se voi olla, me päästään kaikki samaan lähtöruutuun. Ei. Siellä on aina joku vittu Sanna Ukkola silleen, no nyt ei valkoinen mies saa puhua enää. Se, me halutaan vaan päästä siihen ruutuun. Turpa kiinni, teillä on jo kaikki, mitä haluatte. Sitä paitsi tällä viikolla mä oon päättänyt, joka ikinen kerta, kun suomalainen puhuu mulle, niin mä vedin siellä aina ensin raiskaustilastot eteen. Mä oon silleen, että suomalaiset raiskaa näin paljon, haluatko vielä jutella munkaan? Vaikka se olisi kuinka vähän, niin mä oisin silleen, että silti hei, kato. Mä oon lauta oikeesti. Kauhea viikko. Oulussa on ihan hirveät jutut käynnissä ja jokainen ihminen yrittää tällä hetkellä saada siitäkin itselleen jonkinnäköisen voiton. Ja mä en tiedä, mitä mä tekisin tässä välissä. Mullakin on tietenkin oma media. Ihmiset ehkä joskus odottaa mullakin jotain tällaisia avautumisia, mutta en mä jaksa. Tiedätkö, miten vaikeet on, niin kuin tietenkin. Milloin te olette viimeksi avannut uutisi? Nyt rehellisesti, taputtakaa, jos olette. Milloin te olette edellisen kerran avannut jonkun uutisvirran ja ollut iloisia sen jälkeen? Taputtakaa, jos olette viimeisen viikon aikana kokeneet iloisuutta uutisvirrasta. Ihanaa. Täällä on vittu 600 ihmistä. Kaksi tyyppiä siellä. Kolme. Haluatko kertoa, mistä sä olit iloinen tänä vuonna? Työllisyyden muutoksista. Sait sä siis itse työpaikan vai muuten vaan? Mitä? Sä oot saanut myöskin työpaikan. Ihanaa, anna näille kunnon aplodit. Ihanaa.
Saanko kysyä, mikä se on se työpaikka, minkä sait? Anteeksi, mitä? Sä siirryt teidän firmassa erilaisiin tehtäviin. Eli sä et saanut uutta työpaikkaa, sä vaan siirryt samassa firmassa. Vittu, se ei ole sama asia! Se on sama... Mit? Aha, okei. Okay. Siistiä. Tää on tosi kiva. Mitä? Joo! Mitä? Mitä vittua tuolla tapahtuu? Ne elää ihan omaa maailmansa siellä. Mulla ei mitään haju, mitä siellä sit on. Ne vaan alkoi taputtaa kaikki täällä ensin silleen, mitä vittua täällä on? Mut ihanaa, ihanaa, että sä pääset elämässä eteenpäin. Se on kiva. On oikeesti, mä oon iloinen sun puolesta. Koska kaikille ihmisille ei ole sitä mahdollisuutta. Sen takia mä yritetään, niin kuin se muutos, mistä mä puhun, on vaan siis se, että jos meillä kaikilla olisi edes hetki, jolloin me voitaisiin astua siihen samaan lähtöruutuun. Ei niin, että siinä vaiheessa, kun lähtölaukaus menee, niin kaikki on silleen, että hei, pysy sinä valkoinen mies tässä. Okei, vammainen, ole hyvä. Ole sinä musta mies nyt hiljaa, anna se vammaisen mennä siinä. Sä oot saanut tarpeeksi täällä. Sitten siellä on joku silleen, mutta minä olen trans. No mene sitten, saatana! Mene nyt! Valkoinen mies pysyy paikallaan vielä. Voisit sä vammainen nyt liikkua siellä? Voisit sä mennä eteenpäin? Hei, voisiko joku käydä auttaa sitä seinää? Voisiko joku mennä auttaa sitä? Valkoinen mies pysyy paikallaan! Musta mies pysyy paikallaan! Saamelaiset, onks teilläkin joku ongelma? No vittu, menkää sitten! Mistä lähtien saamelaisilla on ollut ongelma? Mä en oikeesti, täällä on paljon vähemmistöjä paikalla. Mä en tiennyt vittu, että saamelaiset tuli, mutta niilläkin on ollut joku ongelma. Mä vaan herkin yleensä yhtenä aamulla, mä olisin, että saamelaiset? Mä luulin, että ne on ne alkuperäiset suomalaiset. Ne on ne tyypit, joille me mentiin, ei, mutta nähtävästi niilläkin on ongelma. Tää on siis tosi tarina. Mulla meni hermot saamelaisiin. Oikeesti. Mulla meni hermot. Mä olin itse, Sonankylässä esiintymässä ja sitten sinne tuli yksi semmoinen tyyppi, joka oli tullut etelästä. Hän tuli sinne ja hän käytti semmoista termiä, joka ei ole enää kovinkaan niinku relevantti tässä ajassa siellä yhteisössä. Ja sitten hän suuttui siitä. Se oli silleen, että perkele, kun ei saa totakaan enää sanoa, säätänä. Ja mä olin silleen, että miksi sä nyt ylipäätään haluat sanoa sen? Ja sitten tämä saamelaiset oli silleen, että ihanaa Ali, että sä puolustit meitä. Mä olin silleen, että jee, kiitti. Sitten ne lähti siitä pois ja sinne tuli pari semmoista Soldiers of Odin-tyyppiä. Ja ne oli silleen, että vitun pakolainen. Ja sitten mä katsoin ympärille, mä olin silleen, että missä vitus nämä saamelaiset on? Ne lähti pois! Mä jäin sinne yksin, mä olin silleen, että fuck you, vittu! Haistakaa paska, mä en jaksa tätä enää. Koska suurin osa näistä kaikista niin kuin ongelmista, mitä meillä on, johtuu siis siitä, että ihmiset on erinäköisiä. Ja ne on erilaisia. Ja sitten kun ihmiset ei me anneta enää yksilöille mahdollisuuksia, mikä on vähän surullista. Mäkin oikeasti, mullakin kysytään semmoinen kysymys aika usein. Ali, sä oot syntynyt Iranissa, sä oot kasvanut täällä. Kumpi sä oot enemmän? Ja siinä vaiheessa, kun mulla kysytään tämä kysymys, ja mä katson tietenkin mun transkavereita, ja mä oon siellä, että vittu teillä on helppoa, saatana. Niillä on vähän helpompi. Tietenkin ne vaan kävellä lääkärinä, lääkäri on silleen, okei, mä sanoin, että niiden korjausleikkaus on kivuton, en tietenkään, eikä se, niin kuin, että heidän takaisin yhteiskuntaan tuleminen ei ole helppoa, mutta he saa sentään jonkun leiman siihen. Nyt sinä olet tämä. Vittu, missä mun leima on? Mä menen lääkärillä, en mä voi herätä aamulla olla silleen, niin kuin, että jaahas, minä heräsin tähän iranilaiseen vartaloon, mutta minä koen nyt olevani suomalainen. En mä voi mennä ikään lääkäri. Mitä se lääkäri meinaa tehdä? Mitä mä sanon silleen, että hei miten mä voisin olla enemmän suomalainen? Syö vähän enemmän ruisleipää, heitä löylyy kauempaa, vitu kyrpä. Mitä sä voi sanoa? Heitä löylyy kauempaa, se on niinku suomalaisuuden mitta. Koska sit kun menee saunaan vai mitä, eli sit saman tien kun menet saunaan, A, miten kauan sä pystyt olemaan saunassa, B, miten kaukaa sä pystyt osumaan kiukaalle. Helveti helppo. Mikä? Ah, kiitoksia erittäin paljon. Kiitos. Nyt se on ratkaistu, niin voidaan siirtyä seuraavaan. Ihanaa. Mikä sun nimi on? Sofia. Ihanaa, Sofia. Mitä sä teet, Sofia? Kuka sä oot? Kerro mulle, kuka sä oot. Opettaja. Sä oot opettaja. Mitä sä opetat? Älä sano maahanmuuttaja. Mä vedän äliä turpaa, jos sä sanot. Koska ei millään pahalla oikeesti maahanmuuttajat on. Niin kuin te, jotka opettaa maahanmuuttajia, ei raahaa niiden oppilaat mun keikoille. Sitten yhtäkkiä, tiedätkö, nostaa 150... Mitä? Olen maahanmuuttaja.
Ootko maahanmuuttaja? Okei, mistä päin? Mun isä on bangladesisti ja äiti on suomalainen. Ja olen syntynyt Lontoossa. Damn, son. Mitä vittu? Jos sä lisäisit vielä sinne oikeesti niin joku lesbokortin, niin... Mitä? Mä voisin lisätä vaikka mitään. Sä voisit lisätä. Sulla on enemmän vähemmistökortteja kuin Janilla. Joo, älä jää kiinni oikeesti, älä jää kiinni. Meillä ei ole varaa menettää enää yhtäkään oikeesti. Pitää olla varovainen. Nykyään ei voi mennä edes taksiinkaan, saatana, Janin jälkeen. Niin. Se ei koko Axel jäi kiinni, ei voinut edes mennä kamerakauppaan. Ja... Mutta on taksikin viety. Se on ihanaa, Sofia, että sä oot tuota mieltä. Kyllä se on. Eikä mä, ei nää keikata jo millään tavalla, en mä yritä ratkoa näitä ongelmia. Mä oon huomannut. Ai sua? Kumivene pakolaiseksi? Vaikka ei olekaan. Come on. No mut ei se ois, niin se on. Mut ei se oo missään muuallakaan parempi. Mä tajun, siis tietenkin se ei oo. Mä kävin Ruotsissa vähän aikaa sitten. Oli siellä yötä. Tiesitkö Ruotsiin voi jäädä yöksi? Tiesitkö? Mä en oo ikinä käynyt Tukholmaa yöksi. En ikinä. Vittu, mä luulin, että aina kun me mennään sinne, kun laiva lähtee, niin Ruotsalaiset menee kotiin. Ei kun ne on siellä, ne asuu siellä! Ja sielläkin on rasismia. Ihan samalla tavalla. Ja siellä on niinku rasismi suomalaisia kohtaan. Voitteko te kuvitella sitä? Suomalaisia! Vittu, mä menin sinne, mä olisin, mitä vittu tää on? Tää on hauskaa! Tietenkin mulla oli Heikki ja Aatu mukana, ne käveli siellä, sit ruotsalaiset oli siellä, että vittu finjävelle! Mä olisin, mikä se on? Ja porukka oli silleen, että tuo on semmonen paha sana, millä kutsutaan suomalaisia. Mä olisin, että oikeesti vittu, miksi ne vihaa teitä? Nähtävästi 60-luvulla Suomesta lähti ihan helvetin sinnekin väkeä, ja sitten ne ei oikein digannut siitä, suomalaiset tuli. Ja sitten ne ei vieläkään tykkää suomalaiset kovinkaan paljon. Vähän enemmän ne tykkää tänne uuden pakolaisaallon jälkeen. Ne on silleen, että onneksi meillä on nämä suomalaiset sentään. Ne on vaan kännissä, mutta siltiäkään ei ole nekka niinku koe. Aattele oikeesti, siis tää ei ois mikään niinku läppä. Me istutaan kaikki siinä samassa pöydässä, okei? Okay? Siellä Tukholmassa. Ja sit siellä tuli sellainen tyyppi ja ne kattoo tietysti, kun ne kattoo mun kaverit vähän niinku pahalla silleen. No, vittu, finjävel. Ja mun tietysti tuli semmonen olla, että vittu, nää on mun ihmisiä, mä aion puolustaa näitä. Mut tietysti, eli samaan aikaan mulla oli semmonen fiilis, että nää antaa vittu mun vähän aikaa nauttia, tietysti tästä. Ja mulla ei tehty semmonen olla, että nää antaa vähän aikaa olla. Ei se haittaa oikeesti. Eihänkin Aatu ikinä kokenut tätä. Ne oli silleen, Ali, miksi nää vihaa mua? Mä olisin, nyt te tiedätte, miltä se tuntuu! Ei oo kivaa! Ne oli ihan paniikissa. Sitten tuli semmonen hetki, jolloin yksi tyyppi tuli mun luokse ja se oli siellä, että Svartta Kalle. Mä olisin, Svartta Kalle? Mikähän vittua se on? Ja mun ruotsalainen kaveri oli silleen, että se yritti niinku sanoa sulle pahasti. Mä olisin, Svartta? Musta Kalle? Sehän kuulostaa akuankaan tietenkin semmoseen, että ei se on rasistinen termi. No se kun sanoi mulle Svartta Kalle, mä oon silleen, että joo, mä luin sen akuankan myös, se oli ihan hyvä. Svartta Kalle, vitun ruotsalaiset oikeesti, niiden rasismikin on he pehmeämpää kuin... Sano mun kaverille, että tulkaa, mä vien teidät Kontulaan, niin katsotaan vähän minkälainen... Okay. Katsotaan minkälainen rasismi siellä on. Svartta Kalle. Sä edes vois sanoa, sä voit sanoa Svartta Kalle kesken seksiä, kukaan ei suutu. Oikein, sä voit käyttää sitä himas hänen kautta. Kutsu mua Svartta Kalle, Svartta Kalle, Svartta. Me tarvitaan muutosta, mutta mä en tiedä, niinku, miten me saadaan se aikaiseksi. Meidän vanhemmat, ne on tehnyt oman osuutensa. Me ollaan niinku, osittain aloitettu se muutos, mitä me halutaan, ja sitten seuraava sukupolven pitäisi saada se aikaiseksi. Mä en ihan varma, pystyykö ne siihen. Mä oon ihan varma. Mä kävin vähän aikaa sitten yhdessä koulussa puhumassa. Ja tiedätkö, kuinka moni täällä oli 90-luvulla niin kuin kasvissyöjä? Kuinka moni oli? Onko täällä jotain ihmisiä? Ihanaa. Muistatteko, miten vaikeaa se oli? Juman kautta. Se on vähän erilaista nykyään. Se on ihan täysin erilaista. Mä olin sitten Keravalla puhumassa. Kerava. Kaikista paikoista Keravalla puhumassa nuorille. Ja mä kysyin jo tyypiltä, että hei, mikä on kaikista parasta sun mielestä tässä koulussa? Se oli silleen, että meillä on ihanaa vegeruokaa. Mä olisin, vegeruokaa? Mitä vittua? Tarjotaanko teille vegeruokaa? Sitten se keittäjätäti oli silleen, että me tehdään sitä rakkaudella. Mä olisin, että mitä vittua? Miten ne voi tietenkin millään tavalla suuttua yhteiskunnalle, jos niiden keittäjätäti tekee niille rakkaudelle vegeruokaa Keravalla, saatana? Miten ne voi? Muistatte se oikeasti siinä vaiheessa, kun sä oot ollut lihan niin kuin kasvissyöjä, muistatko sen? Jumalauta, sä olit periaatteessa ihan tavallinen lihansyöjä, mutta sun piti vaan noukkiin ne vittu lihat sieltä keitosta. Ei kukaan tehnyt sulle rakkaudella yhtikäs mitä sua vihattiin siellä koulussa.
Kaikki vaan kulki sun perässä, sä olisit hippi, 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 hippi. Ei. Ja nykyään nää saatana kullinaamat on silleen, minä syön vegeruokaa, fuck you, vittu. Yksi oli silleen, että Ali, mä kävin sen kanssa, mä kävin keskustelua, mä sanoin, että okei, mitä sä tykkää tehdä? Se oli silleen, mä oon aika yhteiskuntakriittinen. Mä olisin, että hienoa, mitä se tarkoittaa? Se oli silleen, että musiikin kautta mä tykkään tehdä musaa. Mä olisin, että mahtavaa, ketkä on sun niin kuin esikuvia? Se oli silleen, tiettykö, kaikki gangsteräppärit ja tällaista. Mä olisin, että vitun siisti, mä oon kuunnellut Tupacia, Wu-Tangia, ketä sä kuuntelet? Se oli silleen, että Mikael Gabriel. Mä olisin, Ali, Mikael Gabriel? Mistä lähtien kieroutuneet äitisuhteet on ollut gangsta? Fuck you, vittu. Mä en pysty siihen. Mä en pysty oikeesti. Mä oon yrittänyt tehdä tietysti suomeria. Meillä on mahtavia suomiräppäreitä Suomessa. Gracias on yksi niistä, istuu täällä. Ja se on yksi parhaimpia räppäreitä, mitä meillä on. Mutta ei niitä vittu kovinkaan montaa muuta oo. Mä oon yrittänyt. Mä menin salille. Mä en tiedä, ystäviä, että treenaat sä oikeesti. Sä näytät siitä, että sä treenaat. Eiks niin? Kun sä menet treenaamaan, niin sä haluat semmoista musiikkia, joka saa sut saatana voimaa. Eiks näin? Ootko yrittänyt tehdä sitä suomiräpin tahtiin? Vittu, se on perseestä! Mäkin yritin oikeesti. Pisti kunnon raudat, tiettikö? Mä ajattelin, että vittu minä kyykään ja annan tälle musiikille jokin mahdollisuuden. Pistin ne raudat selkään, menin alas ja sieltä tuli semmoinen, kun tippatee, sä satutat mua ja siellä vittu meitsi on. Siellä mä oon kyykyssä, saatana, 150 kiloa selässä ja mun korvissa tykee, sä satutat mua, sä satutat. Mä sanoin, voi vittu, mä en pääse ylös täältä enää ikinä. Nyt mä en pääse enää ulos, mun piti odottaa, että se biisi vaihtuu, niin arvaa mikä se oli. Se oli semmoinen kuin joku vitun gasellien ja sun palvet sanoo riks raks, potsku, mä mitä vittua. Ja näitten pitäisi saada muutos aikaiseksi. Ei ne tuu tekestä, niitten vanhemmat on harrastanut seksiä Barbie Girlin tahtiin, come on! Siellä on faija tullut himaan silleen, että come on Barbie, let's go party. Äiti on ollut siellä, come on! Vittu mitä paskaa! Mä en pysty siihen. Mikä sun nimi on, ystävä hyvä? Heikki, onko sulla tällä hetkellä semmonen olo, että et sulla on semmonen hyvä miesmalli, onko? Onko? Siis mä tarkoitan oikeesti, koska mulla on ristiriita itteni kanssa nyt. Mulla on oikeesti. Koska mä huomasin semmoisen jutun, että mun maskuliinisuus on toksista. Se on myrkyllistä mun lähiympäristölle. Mä en osaa näyttää tunteita, mä oon koko ajan vihanen. Oikeesti mä en osaa tehdä sitä. Ja mä haluan muuttaa sitä, mutta mulla ei ole yhtäkään vitu esimallia. Ei ole mitään vitu mallia, ketä mä katsoisin ylöspäin. Mä luulin, että se oli touko, mutta ei. Se palo loppuun. Ja nyt mä en pysty, tietenkin. Ei oo ketä mä katon ylöspäin. Mä yritin itteeni katsoa ylöspäin. Täytyisi, mä en voi olla roolimalli. Mä saatan käydä kaksi kertaa saman päivän aikaan mäkis. Tajuttiinko te? Mä oon joskus mennyt mäkiin niin, että siellä on ollut sama myyjä saman päivän aikaan. Ja se katsoi sitä ja se oli silleen, ei jäitä vai? Mä olin silleen, ei jäitä. Ei. Kiitos. Ja mun pitäis muuttaa maailma. Ei musta oo siihen. Mä haluaisin, että tää seuraava sukupolvi, sä tiedätkö, joka tekis sen. Mä en halua olla tietenkin se vanha ihminen, joka täällä avautuu siis siitä, kuinka junnuista ei oo mihinkään. Ei. Junnuista on paljonkin, niistä on. Mut mä en vaan ymmärrä niitä enää. Ja mua harmittaa se. Koska mulla on pieni tytär, joka kasvaa tällä hetkellä. Ja se hetki, jolloin mä kasvin, niin kun heräsin tähän niin kun mun maskuliinisuuteen, ja se, että kuinka toksista se on. Oli semmoinen hetki, jolloin mun tytär tuli ensimmäistä kertaa koulusta yksin kotiin. Ja häntä jännitti se. Hän tuli mun luokse ja hän alas mua ja sanoi, että isi, mua pelotti tosi paljon. Ja mä katsoin häntä, mä olin sille, että mitä vittua sua mukaan voi pelottaa? Mä sanoin hänelle, 7-vuotias. Mä olin pettynyt siihen, että hän käveli 2 suojatien yli ja häntä pelotti. Ja mä en voinut itselleni mitään. Mun piti puhua mun äidin kanssa. Mä sanon äidille, että hei, että näin on käynyt. Mitä mä teen? Mä en halua olla tää tyyppi. Ja mun äiti sanoi, että ehkä se johtuu Ali siitä, että sun ensimmäinen kerta, kun sä oot kävellyt himaan yksin koulusta, niin sä oot joutunut kävelemään raunioiden yli. Semmoisten raunioiden, jotka oli pommitettu edellisenä yönä. Ja sillä hetkellä mä olin silleen, että nää vittu. Mitä mä nyt selitän tämän mun tyttärelle? Mä haluan sille traumoja. Tämä mä haluaisin vaan kertoa teille, tämä on mulle tärkeä. Tämä piti olla hauska, mutta vittu te ette halua nauraa. Älkää sit naurako. Eihän voi hyvin. Ne on ihania kyllä. Pikkuset on kivoja. Meilläkin on 3 tällä hetkellä.
Kiitos. Kiitoksia erittäin paljon. Pienin on tällä hetkellä 4-kuinen. Ja tota, se on ihan, onko sulla kaveri lapsia? Ei ole lapsia? Okei, okay, siistiä. Ja tota, okei, okay, se on mahtavaa. Ja tota, okei, okay, eli sulla ei ole lapsia. Eli tää päättyy tähän sitten tähän keskusteluun. Mä tykkäsin siitä, ei ole lapsia. Onko täällä ihmisiä, joilla on lapsia? Käsi ylös, jos on. Siistiä. Oh, Äli, onko sulla lapsia? Mitä vanhoja? Vastaa ihan. 14, 12 ja 8 ja yksi on vielä tulossa. Mitä vittu tuolla? Sä oot vielä opiskeleva vittu mammu. Sä oot käynyt kouluja käynyt mammu. Mitä vittu käytä kortsuu, bro? Käytä kortsuu, mä mitä helvettiä. Tiedätkö, miten kallista on kasvattaa lapset? Mitä vittu sua vaivaa? Mitä? Mä oon IT-alalla. Joo, mä tiedän, että sä oot IT-alalla. Mitä? No sä tienaat hyvin. Haistaa vittua. No, fuck you, motherfucker. Luuletko sä, että mä en tienaa hyvin vittu? Suku, joka tokee siistiä. Eli muotoilis... Mitä? Aina on Kela. Ihana. Vittu, miten hienoa. Huomasit, että kukaan ei enää naunaa silleen, okei, okay, nyt se persu avas suunsa. Aina on Kela. Ihana. Älä huoli. Sofia, sä oot aika kännis tällä hetkellä. Siis oot sä muuten vaan noin kyrpä. Ihana. Mun mielestä tää on tosi hienoa, tietenkin, että mä oon yrittänyt monta kertaa huutaa aina päälle, mut ei. Se on... Älä nyt viitti. Sun äiti on suomalainen, Sofia. Sun äiti ei oo kusipää. Voi olla, että sä oot kokenut huonon osan suomalaisista, mutta tota, pääosin mullakin on täällä paljon suomalaisia kavereita. Älilläkin on monta suomalaista lasta. Ihan kokonainen joukkue suomalaisia lapsia. Kokonainen IT-firma, saatana! Kokonainen startup-yritys! Vittu, mikä jätkä oikein! Mitä sä yrität olla? Mitä sä yrität olla? Maahanmuuttaja Juha Sipilä? Tässä on minun perheeni. Eikö toi ole Oy kyllä sama asia? Kulkee suus. Mut siisti. Ja, tota, ja kauan te tehty nuolle? Sä näytät tosi nuorelta. No siis 3 lapsista on tota Jennin entisestä elämästä. Ah okei. Okay. Eli sä oot tullut valmiiseen perheeseen. Et sä tulit silleen niinku valmiiseen perheeseen. Ah, ihanaa oikeesti, toi on tosi kiva. Siistiä. Ja tota... Mitä haju, kuka tuo tahansa? Mulla vähän tuntuu, että mun faija, kun hän ei ymmärrä suomea, että hän saa tavataan, mutta... Reellisesti oikeesti ihana ihminen, että mahtava sydän, mutta ei vaan ymmärrä tietenkin. Tulee mun keikolle, sit yhtäkkiä on silleen... Sit ihmiset taputtaa. Tää on paras hetki oikeesti. Oikeesti, tää ei oo mikään vitsi, mut... Oikeesti, mun faija, siis hän puhuu mun lasten kanssa farsikieltä. Ja mun lapset puhuu hänelle siis myöskin farsia, koska mun faija oikeesti, hänen suomen kieli on hyvin, hyvin heikko. Ja tota, ja siihen on monta syytä, mutta ei mennä siihen. Mutta tota, se ei johdu laiskuudesta eikä mistään muustakaan. Mut siis hänellä on vaan tietty asia, että hän ei pysty oppimaan ikinä uusia kieliä. Mutta hän puhuu mun lasten kanssa farsin kieltä ja tota, mun lapset oli opettanut hänelle kesän aikana hyttysen. Että se oli hyttynen. Että kaikki mitä, niillä oli semmoinen leikki, se oli hyttynen. Mun faija tulee tietysti keikalle ja tota, vähän se on vastaavainen tilanne, kukaan ei naura. Yhtäkkiä mun faija, niinku, hän ajattelee, että okei, hän on pakko tietysti tehdä jotain. Ja sitten hän alkaa taputtaa, kaikki ihmiset alkaa taputtaa hänen kanssaan. Mä menen ihan paniikkiin, mitä vittua tässä tapahtuu. Yhtäkkiä mun faija nousee sieltä ylös ja se on silleen, että se oli hyttynen. Mä olin silleen, että vittu. Se oli hyttynen. Ihana ihminen. Mut yksi on tulossa. Mitä vanha hän on nyt? Tai siis missä kuussa? Tai missä vaiheessa hän tulee ulos? Missä vaiheessa? Kesäkuussa laskettu aika. Oho, okei. Okay. Eli te ette ole harrastanut jouluna eikä vappuna. Ei millään. Helteiden aikana. Bro.
Kato, helteet on loppunut, jos sä teet sen matikan, niin... Aika huono IT-pää kyllä sulla, pakko myöntää. Se on 9 kuukautta. Helteet loppu jo 4 kuukautta sitten. Että, ihan muuten ihan kiva vaan. Mut ihanaa, ihanaa. Onks poika vai tyttö? Ai, että häntä voi vielä tietää. Niin, se on vielä. Mitä? Tammikuun. Se on muuten tosi tuore asia sitten. Ihanaa, onneksi olkoon. Te ootte sitten tehnyt sille kivaa. Mahtavaa. Ja, se on kiva. Meilläkin on nyt tää pikkunen. Ihan kiva. Siis nythän on osa perhettä. On oikeesti osa perhettä, kun hän osaa pitää omaa päätään pystyssä, tietkö? Kun aikaisemmin, et sä voi pitää ketään tosissaan, jos se pää ei pysy paikallaan. Se oli koko ajan siellä, että ihana pikkunen. Ja sit tulee, niistä tulee. Ja mä oon yrittänyt tehdä heille erinäköisiä niin kuin asioita. Ja ei tehdä heidän kanssaan. Mulla on vähän semmoinen fiilis tällä hetkellä, että meillä on asiat oikeasti aika hyvin. Ja siitä mun pitää olla iloinen ja kiitollinen koko ajan, että mä saan niin kuin tehdä tätä, mitä mä teen ja ylipäätään. Ja joskus mä unohdan myöskin niin kuin mun lapsille kertoa sitä, että meillä on asiat oikeasti hyvin. Että isikään ei ole, isi on aika vaatimattomista lähtökohdista, päiväkummusta ja sitä ennen tietty kuin Iranista. Tosi vaatimattomat on lähtökohdat. Ja te ette tiedä sitä, mutta mun vanhemmat on rakentanut niiden koko elämä uudestaan silloin, kun ne on ollut... Mitä vanha sä oot, Alini? 35. Mun äiti on ollut sama ikäinen kuin siinä, kun hän on rakentanut koko elämänsä uudestaan. Hän on tullut Vantaalle päiväkumpuun taloon, jossa oli sänkyjä 4 kappaletta, 4 lautasta, 4 lusikkaa ja haarukkaa, 4 lasia. Ja siitä hän on aloittanut kaiken. Uudestaan mun isän kanssa. Ja joskus mä unohdan sen, mitä hyviä asioita mulla on. Mä tajusin sen, koska mä kävin kesällä. Tää on tosi tarina. Mä kävin kesällä, mulla oli keikka. Ja yhtäkkiä mä huomaan, että ei vittu, mulla ei sukkia. Mulla ei niinku sukkia, mä tarvin sukat. Mulla oli sandaalit ollut koko päivän jalassa. Ja mä olin unohtanut ottaa sukat mukaan. Piti laittaa kengät ja alkaa erikseen sitä keikkaa. Mä olin siellä, jumalakaan, mulla oli sukkia. Ja kaikista paikoista, niin Stockmann oli siinä. Mä menin sinne sisälle ja silloin mä tajusin, että mulla on asiat vähän liian hyvin. Nimittäin mä menin sinne sisälle ja se tyyppi katsoi vähän aikaa mua ja varmaan tunnisti. Sitten se oli silleen, että voiko auttaa? Mä olin silleen, että joo, mä olisin sukat. Se oli silleen, että mä tiedän tasatarkalleen, minkälaiset sukat sä tarvit. Mä olin silleen, että mitä vittu? Mä vaan sukat, mä vedän ne jalkaan meen. Mitä helvettiä, et sä tarvii enempää. Ja hän sanoi, että ei kun seuraa mua. Ja sitten se vei mut niin kuin sinne ja sitten se näytti niitä sukkia. Se oli silleen, että mun mielestä sun pitäisi ostaa varrettomat sukat. Mä olin silleen, että okei. Se oli silleen, että joo, koska mikään ei ole pahempaa kuin se, että sä oot sun purjeveneen kannella. Kaunis aurinkolasku. Ja katot alas ja sukkien varret näkyy. Mä olin silleen, että tääkö on sun vitu ongelma oikeesti. Sitten se vielä sanoi mulle, että tässä on erilaisia, mutta mä suosittelen näitä happy socksia. Mä olin siellä, haista vittu! Happy sock, en mä halua mitkään iloiset sukat! Anna ne vittu sukat nyt mulle! Mut mulla oli pakko ostaa ne. Mulla oli oikeesti pakko ostaa ne. Ja kattokaa nyt. Eikö ookin vittu? Eikö ookin rikkaiden sukat? Eikö oo? Mä tiedän, että teillä ei ole tällaisia, koska te olette köyhiä. Ja... mulla on asiat hyvin. Siitä pitää olla kiitollinen. Ja tänä iltana erityisesti ystävät, mä oon kiitollinen siis meidän molemmille kuoroille, jotka esiintyy teille. Se just esiintynyt tänään 2 kuoroa. Helsingin konservatorion nuorisokuoro oli alussa sekä Porolahden 5M-luokka, heidän vitosluokkalaisten kuoro. Teillä on esiintynyt Heikki Viilä, teillä on esiintynyt Aatu Raitala, teillä on esiintynyt Sofia. Ja mä oon esiintynyt teille, ja tän illan on mahdollistanut Savoin aivan mainio väki. Samaan aikaan mun koko kuvaustiimi täällä, jota on noin 10 ihmistä täällä. Ja en olisi voinut pyytää parempaa yleisöä tälle illalle. Kiitos siitä, että tulitte tänne. Muistakaa rakastaa toinen toisianne. Ja jos me näemme jossain, niin kiitoksia erittäin paljon toi. Kiitos, miten hienoa. Kiitos teille. Menkää ja nauttikaa tästä illasta. Ja jos joku kysyy, niin kyllä, olen tehnyt vittu ite ton. Ja on ihan helvetin tyytyväinen siihen. Mun äidin ja isän ja mun vaimon avulla. Koska ne on pitänyt huolta siitä, että ne vitun lapset ei tuu tielle, kun mä nyt vähätään noita sahoja.
Tää oli oikeesti, tää oli mahtava ilta. Mä toivon, että teillä oli hauskaa ja tota, kiitos kaikille mun kutsuvieraille, joita on noin 450 ihmistä. Ja teille kahdelle ihmiselle, jotka ostitte liput. Kiitoksia erittäin paljon. Kiitoksia, menkää mitään hauskaa, moikka.